Kuvittelepa, että sinulla on maaginen taikavoima, jolla voit tehdä maailmasta paremman paikan. Millaisia muutoksia tekisit? Mitä arvoja ja periaatteita ohjaisi päätöksiesi? Tämä maaginen voima ei ehkä ole todellinen, mutta tiedätkö mitä? Sinulla on todellinen voima tehdä maailmasta parempi paikka vastuullisuuden avulla. Vastuullisuus. Ehkä olet kuullut sitä ennen. Se on ajatus, joka kietoutuu ympäristön, ihmisten ja yhteiskunnan hyvinvointiin. Vastuullisuus tarkoittaa tietoisia valintoja ja tekoja, joilla pyrimme tekemään positiivista vaikutusta ympärillemme. Vastuullisuus liittyy siihen, miten me kohtelemme ympäristöä. Se voi tarkoittaa energian ja veden säästämistä, kierrätystä, julkisilla liikennevälineillä kulkemista, luonnonvarojen kestävää käyttöä ja luonnonsuojelua. Pienillä teoilla, kuten roskien lajittelulla tai lyhyemmillä suihkuilla, voi olla merkittävä vaikutus ympäristöön. Voisitko kuvitella itsesi tekemässä eettisiä valintoja, jotka tukevat reilua kauppaa ja kestävää tuotantoa? Tätä on ympäristötietoisuus. Entä mitä jos voisit auttaa muita ihmisiä, levittää positiivisuutta ja luoda yhteisöllisyyttä? Tämä on sosiaalista vastuuta. Tiedätkö mikä on parasta? Sinä! Olet vastuullisuuden sankari. Sinulla on voima tehdä muutosta omassa elämässäsi ja ympäristössäsi. Valintojesi kautta voit vaikuttaa positiivisesti luontoon, ihmisiin ja yhteiskuntaan. Yhdessä voimme luoda paremman tulevaisuuden.